työpäivä, eli aamu on ohi. Mä oon lähdössä kotiin, mutta sitä ennen suoritetaan tämmönen pieni ajoneuvoesittely. Joku mut kysyy, että onko se nyt oikeesti muka joku mopo, puhutko vaan. Mut ei, kyllä se tässä on tällainen musta, sympaattisen näköinen, pieni, kaipa se italialaisvalmisteinen on. Vehjä. Tää on ollut mulle 3 vuotta. Se on vähän reilu. Tämä nyt tuun sitten tänä vuonna, kausi alkoi toukokuun alusta. Ja jos nyt sit menee silleen, niin kun meni viime vuonna, niin vielä joulukuunkin puolivälissä voi tulla. Silloin tarvii ehkä varusteet olla vähän erilaisia. Meillä just tuolta meidän myynnistä ystävällinen mies ihminen kävi kiristämässä mun peiliä. Se repsotti mun alkumatkasta, kun mä lähden tulee, niin mukula kiveä. Ja mun joka kerta oho, kato nyt tää muuten repsottikin. Sä sanoit, niin tänä aamuna kun mä tulin, niin nää peilit repsutti mitä sattui, jos mä yritin niitä vauhdissa tuossa vähän rustailla. Mutta sitten mulla täällä, nytkin siis tätä kun kuvataan, niin on itse asiassa tosi tosi lämmin. Ja sen takia mulla on nyt täällä pussissa aamun ajokengät, jotka on vähän pitkä varttisemmat, koska vaikka oli lämmin aamu, niin kyllä siinä kuitenkin vähän tuuli ottaa. Sitten täällä on kypärä, joka näyttää päässä tyhmältä, niin kuin kypärät aina. Ja sitten sitten on työkalu. Jos tämä menee rikki matkalla, niin mä voin korjata tämän. No ei mainitskaan, mä en osaa tehdä yhtään mitään. Siis bensaa osaan laittaa ja sitäkin ruiskuu joka kerta, kun tämän täyttää tämän tankin. Näin tämä menee. Mä laitan vielä itse asiassa mun piti laittaa tänne. Hyvänä päivänä, eli näin mä tänään. Mun laukku mahtuu tänne. Aina ei mahdu, välillä on tullut tavaraa sen verran mukaan. Kaikki ei sinne mene. Mulla on tämmönen visiiritön kypärä, jonka takia mulla on sitten sadesäälläkin aurinkolaiset päässä. Fiksu ihminen tietysti olisi 3 vuoden aikana saanut hankittua semmosen kypärän, missä olisi semmonen hyvä suojapleksi. Mutta mä nyt sitten vielä. Näin se lähtee. Täällä on muuten hieno mittaristo. Mä en tiedä minkä takia täällä on 80 asti näitä lukemaa, kun ei tällä pääse kuin 4-5 korkeintaan. Sitten pörähtää käyntiin. Mitkä sä lähet? Heippa Minna! Moi moi!